Tervetuloa rakas käsikonsolipelien ystävä Pelipoika-ohjelman pariin. Minä olen Pelipoika Jarkko ja tämä on se Pelipoika-ohjelma. Nuorempaa naisväkeä ei ole juurikaan tässä ohjelmassa ennen otettu huomioon, mutta tällä kertaa pyritään tekemään siihen muutos. Tarkastellaan ihanaa peliä nimeltä Perla Sara. Se kertoo taianomaisista hevosista. Se on hevospeli. Tervetuloa mukaan ennen kaikkea kaikki isukit, joita varmasti joitakin on minun katsojakunnassa. Tällä kertaa minä puhun juuri niille isille, joilla on nuorta naisväkeä kotona. Se on aika itsestään selvää, että niin nuori naisväkeä jossain vaiheessa luulee tai tietää tykkäävänsä hevosista maailman eniten, joten toivottavasti siellä myös katsojen joukossa on näitä, joilla tällaista pikkukasvua on kotona. No. Bella Sara franchise on lähtenyt 2006 liikkeelle keräilykorttisarjana. Tanskalaista alkuperää oleva tuotos yritti tehdä sellaisen oman kolonsa tuohon keräilykorttipelimarkkinoille, joita Magic the Gathering ja Pokemon kortit muun muassa hallitsi aika kovastikin. Pelin ideana on aika yksinkertainen juttu. Jotain täällä neljää taikakiveä, neljää taikaesinettä tai jotain härpäkettä pitää mennä keräämään ja sitten hän ohjastamalla hevosta. Jokainen pelaaja, kun aloittaa pelin, saa ensin niin sanotun blankon hevosen, josta voi tehdä omansa. Sille voi antaa nimen ja sitä voi alkaa koristelemaan ihan sellaiseksi kuin haluaa. Peli jatkuvasti myös palkitsee tämän edetessä pelaajia jatkuvasti uusilla koristeilla, vaatteilla, hiustyyleillä, siivillä, naamioilla, ties millä, että jokainen saa varmasti oman uniikin hevosensa muokattua tähän peliin. No miten näitä kaikkia koristeita sitten saa? No, pelissä edetään paikasta A paikkaan B aika tiuhaan tahtiin. Tuttuja hevosia varmaan Bella Sara-faneille löytyy pitkin ketoja ja nummia ja linnakkeita. Ja heille jutellaan mukavia, he antavat sulle haasteita, jotka eivät ole koskaan liian vaativia tai liian aikaa vieviä. Varmasti nimenomaan juuri tälle pikkukasvulle soveltuvia tehtäviä. Niissä keräillään omenoita, porkkanoita, keijukaisia. Ehkä jotain pientä rallikissaa, yritetään ottaa lentävää hevosta kiinni ja niin poispäin. Kaikki menee oikein hyvin. Kontrollit ovat yksinkertaisia, niitä tarvitsee hirveästi opetella, periaatteessa vaan analogitattia liikuttamalla, B-nappia hyppäämällä ja Y-nappia spurttaamalla pystyy tekemään kaiken, mitä peli vaatii. Siis tää on erittäin mukava alusta ja varmasti pysyy lapset hiljaa takapenkillä, kun tällaista sitten siellä pelaavat. Suuri myyntivalttihan tietysti myös tässä pelissä on se, että se on lokalisoitu monelle kielelle ja suomi on mukana. Peli on siis täysin suomenkielinen, puhetta ei olekaan pelissä, mutta tekstit on kaikki suomea, joten välttämättä ei pidä olla edes isukin tai äitylin kainalossa, kun peliä pelaa. Näin, se oli siinä. Se on Bella Sara hevospeli, aika erikoinen peli tähän Pelipoika-ohjelmaan, mutta nyt se on kerrottu teille ja toivottavasti tämä jakso löytää paljon katsojia. Minä palaan taas ensi kerralla Pelipoika-ohjelman parissa. Viettäkää oikein hyvä viikonloppu. Minä rakastan teitä. Noni, sit se oikea arvio. Totta kai. Piti tehdä tollaan, niin pitää palvella jokaista, mutta ollaan rehellisiä, että ruvetaan puhumaan Bella Sarasta. Moi, mä olen Pelipoika Jarkko, ja nyt voin pyhää oikealla äänen painollakin, ei tarvitse hymyillä, kun puhuu. Totta kai, siis tää peli ei missään nimessä kuulu Pelipoika-ohjelmaan, kai nyt sen tiedätte itsekin. Mutta kun me oltiin siellä Panvisionin Playground-tapahtumassa, ja viimeisillä hetkellä, kun näyttelytilaa suljettiin, niin piti napata jotain kaikkea swagia messiin, otin tämän, että niin tehdään tästä joskus Pelipoika-jakso. Eihän mä oikeasti luulu, että siellä sitä tullaan koskaan tekemään, mutta tässä ollaan, kun on vähän pelirintamalla hiljaista, ja nyt on tämän jakson aika. Hevosethan ei ole taianomaisia eikä ne ole yhtään ihania. Niitä ei voi ottaa syliin eikä niitä saa vastauta, siis ne eivät vastaa sun tunteisiin, ne ovat kylmiä elukoita. En tiedä minkä takia naiset niistä välittävät. Naisten rooli kautta aikana on aina ollut ihastella näitä pelottavia 400 kilon järkäleitä. Ne pojat sitten ollaan luettu hevoshullulehteä tuhahdelle ja naurettu tyttöjen tyhmille mäpäähän pinttymille. Mä tiedän, että tosiaan peliä ei kuuluisi mun pelata, mutta että niin mä uhraudun aika kovasti, että
tätä jaksoa tehdessäni ja pelasin sitä yllättävän kauan ja herran aika musta tuntui, että joku olisi repinyt mun aukilleeni uudestaan auki, että nyt on siinä nuppineulaa. Tää on aivan järkyttävää kuraa koko peli. Wii-konsoli tunnetaan siitä, että se aikoinaan sai hirveästi kaikenlaista lisenssikakkaa, jolla rahastettiin vaikka mitä. Ja toivottavasti 3DS ei lähde tähän mukaan nyt ollenkaan, koska tämä on vähän huolestuttava merkki, että tällainen peli on eksytetty tälle konsolille. Mistä rupeen sitten haukkumaan Bellasaraa ihan ensimmäisenä? No, hevosella kun laukataan, niin onhan se ihan hauskaa varmasti hevosfaneille, mutta ilmeisesti tässä on joku aivovamma yritys saada vaan jotain grandioosia meininkiä koko hommaan laittamalla muka tosi isoja pelialueita. Heppaa joutuu juoksuttamaan järkyttäviä välimatkoja jotenkin pelin edetessä ja se on aivan tyhmää. Periaatteessa juokset niin kuin parin kentän läpi toisen hevosen luo ja se hevonen sanoo, kiva nähdä sinua, meepäs tämän tyypin puheelle. Taas juostaan eteenpäin. Nämä haasteet, mitä tässä on, niitä on vaan muutama, niitä kierretään jatkuvasti. Sen jälkeen, kun sä oot juossut paikasta A paikkaan B paikkaan C, se antaa sulle samaa tehtävää, että kerää näitä mulle. Hahaa, tässä saisi jotain iloisia juttuja. Ja sitten saat palkinnoksi taas niitä typeriä härpäkkeitä, joita sä voit liimalla sun hevosen päälle. Aivan kamalaa hommaa. Koko meno on erittäin puuduttavaa. Ohjaus kankeaa. Kamera jää jatkuvasti jälkeen varmaankin myös sen takia, koska kartta on jonkun mielestä ollut tosi hienoa laittaa erittäin sokkeloiseksi, että jatkuvasti kääntyillään ja eksytään niissä mutkissa. Ja siis kamera on aivan hukassa joka tilanteessa. Hyvät hetket tässä pelissä pelipojan kannalta. No, se oli hauska, kun mä nimesin sen hevosen Tonteriksi tai Tontsaksi, mitä se nyt menikään. Se huvitti sen pienen ajan siinä, kun ei Tonteri ole hevosmainen ollenkaan. Ja muutenkin tämä nimiasia, en mä tiedä, se Bellasara-nimi kuulostaa mun mielestä niin kuin kotimaiselta pornonäyttelijältä ja kyllä tässä kuluttajakin pannaan halvalla, ei vaan sitä kotimaista pornonäyttelijää sitten. Hahaha, oli mun kirjoitettu vitsi tähän jaksoon, mutta se ei toiminut, mun pitäisi sanoa se aiemmin. Ei se mitään, tää on hieno jakso, mennään eteenpäin. Musiikki ei ole myöskään pelissä kivaa, se on sellaista erittäin epämiellyttävän joogasalinmaista tiluttelua. Tulee Enya-artisti mieleen, mutta varmaankin 3 promillen krapulassa on tätä hoilannut. Se on sitten menoa siinä jatkuvasti, jota menee loopilla. Ja sitten muuten se on sitten tilulilluttelua, joka ei jää mieleen eikä se kiinnosta ketään. Tää pelihän ei missään nimessä oikeastaan kuulu pölipoika-ohjelmaan, mutta on hyvä tiedottaa, että tällaisiakin pelejä on ja näille on kuitenkin yleisöä aina jonkin verran. Joten mä en oikeastaan sijoita Sarabellaa mitenkään muuten pelipokareihin listalle kuin läjäyttämällä sen koko listan päälle poikittain. Tällä ei ole sijoitusta, se tulee poistumaan ensi jaksoon mennessä koko listalta. Näin se on siinä. Bellasara tuli pelattua nytten ja en palaa sen pariin enää koskaan. Tässä onkin oiva palkintopeli jossain muun TV:n skabassa sitten. Voin laittaa vaikka nimikirjoitukseni siihen, joten sen arvokin laskee sitten sitä mukaan, että kurjuus on täydellistä myös teille. No niin, nyt se on siinä. Pelipoikajakso oli tällainen tällä kertaa. Toivottavasti viihdytte edes jotenkin tämän parissa. Minä en viihtynyt tämän pelin parissa, mutta muistakaa silti, että minä rakastan teitä ja viettäkää hyvä viikonloppu.